No niin, päästiinkö ilmoille jo? Siltä vaikuttaa se raakasti nyt. Jes, elikkä. Minä olen Afroervasti ja minun pelini on Environmental Station Alpha, eli näitä ystävien kesken ESA. Tämä on pari vuotta vanha Metroidvania. Itse mä unohdin jo sen tekijän nimi, mutta Hempuli oli se firman nimi NS. Ja älkää tästä välittäkö, tämä on minun täydellinen tallennukseni, mutta tänään me ei pelta siitä. Meillä on Phil 2 ja lähdetään normaalilla. Tarina on sitä luokkaa, että keskellä avaruutta on joku mikäli tutkimuskeskus ja maasta lähetetään robotti tutkimaan sitä. Ja itse pelataan tuolla robotilla justiinsa. Niin terve pikseli. Tässä on kuule niin terve pikselit, että jos ei tarkkana ole, niin tulee silmään haava. Jep, ja generaattori pitäisi laittaa pielle. Jos muuten haluaa kunnon aikamatkan tuonne 2000-luvun alkuun, niin kannattaa tsekata tämän tekijän nettisivut. Ne on melko nätit. Metroideja pelanneet, niin saattaa huomata pieniä samankaltaisuuksia tässä pelissä sitten. Kekkonen vei voito. Pitihän se arvata. Aina sama mies. Ja siitä. Virtaa päällä. Oh shit, event system activated. Mä muistan ensimmäiset 10 minuuttia tästä pelistä, kun mä testasin tätä vielä tänä. Mutta sitten sen jälkeen on jo vähän muistot hämärtynyt. Mä joskus, en muista koskaan mä tämän pelasin läpi, joskus keväällä ehkä, alkuvuodesta, jotain sitä luokkaa. Tykkäsin kyllä kovasti. Erittäin käypää Metroidvania ja mitähän mulla tähän meni? Alle 10 tuntia varmaan kun pelasin läpitte. No, tätä se on kun katsoo chattia ja yrittää pelata videopelejä. Ja useampi loppukin tää sitten on, että perusloppu ja sitten on... Taisi olla parikin varioita. Parkin variaatiota jostain todellisesta lopusta. Tää yksi vaatii oikein no semmoista Sherlock-hommaa, että parempaa noin läpipeluaiheessa haluaisin löytää. Se on ihan ihmeellistä kryptistä ramppaamista koko pelissä. Yksi minkä mä jo ekallakin pelikerää löysin, niin täällä on tämmönen kiva. Oho. Tämmönen kiva paikka. Tänne vaan... No jos on oikein pro, niin voi ehkä damage boostilla yrittää mennä tuonne ylös, mutta tänne on tarkoitus tulla vasta paljon myöhemmin. Vois vähän sequence breakata, jos sieltä löytyy joku oikein kiva power-uppi. Mutta koska mä en osaa, niin mä väitän, että mä en jaksa mennä vaan eteenpäin normaalisti. Mitä mä oon huomannut tämän tekijän sivulta, niin tällä on pienoinen kasa muitakin pelejä. Oh,
Ja ne ei oo kyllä mulle niin tuttuja, että mä tiedän ainoastaan tämän Esan. Tälläkin on jatko-osaa tulossa, että se tulee kyllä melko varmasti hankittua ihan saman tien, kun julkaistaan vaan joskus. Noniin, mun jutus loppu kesken. Kauanko vielä jäljellä aikaa? Ei perhana. 3 minuuttia vasta mennyt. Osasko tämä... Oi, tää osas uidakin. Tää ei. Hienoa toimintaa. Dangerous area ahead. Pitää olla jotain avaimia, mitä liian, että pääsee eteenpäin. Mennään tätä plebeianin reittiä sitten. Okei, joo, nyt on Axis level 2. Ja terve tosiaan vaan kaikille ja tervetuloa Zoomistriimien Zoomipelin maratoniin. Onko olemassa mitään aikataulussa mitään pelejä, mitä oikein erityisesti ihmiset odottaa? Mä en tykkää tosta isosta oranssista epelistä ollekaan, annetaan sen olla siellä ihan yksin. Hetkonen, mitä me saatiin äsken oikein aikaiseksi? Mä en... Access-leveli mä sain, ehkä siellä pääsee oikealle sitten täältä. Shakuru tahtoo perkelettä. Se on kyllä ihan hauska näköinen peli, mitä siitä pikkupätkän näin joskus. Sitähän oikein oli jaossa täällä siellä oikealla Neski-kaseteilla. Nyt on panostettu aika hyvin. Ja Zapperi-tukikin siinä taisi vielä olla. Aika hieno lisä. Kärpän. Niin kyllä. Tämän oven saa nyt auki, kun niin kävi siellä vasemmalla alhaalla. Tää oli joku mysteerihuone. Mä en muista, oliko tällä edes mitään merkitystä vai selvisikö se vasta pelin lopussa. Ja se oli vasta pelin lopussa ja muuten joo. Jaa, kiitos nyt followista. Mä kyllä luulin, että mä laitoin tuon. Kiitos, kuka nyt ikinä follaskaan, mutta mä luulin, että mä laitoin nuo ilmoitukset pois päältä. Oi turkan. Mitenkä mä saan ne muutetettua? En tiedä yhtään. No, kiitos kuitenkin. Eli mä sain ne vaan pois näkyvistä. Ääni kuuluu edellä. Niin kalavallako se perkele olikin? No niin. Eikö nähdä Zapperi actioni? Voi harmiin paikka. Se olisi ollut aika hieno. Jos mä muuten oikein muistan, niin nähdään ensimmäinen pomo ihan näillä näpyttimellä. Se on aika tricky. Parillakin tapaa. No muista lamppua, niin toimii, joo. No niin. Tämä on... No,
Ajatelkaa meteorin energiatankki. Mutta se olikin valetta. Siitä meni läpi ja täältä tulee ensimmäinen pom. Eikö setkönen, se ensimmäinen pomo meni jo. Tää on toinen. Oh yeah. Ykösel. Melkein kuolin vaan. Päiviä Tsikallekin. Kivalta peliltä feels bad man. Miksi se tuntuu pahalta, jos se näyttää hyvältä? Tuo muuten oli joku salari muistaakseni, ihan mä menetin käydä. Mikäs? Tuplahyppy oli heti ensimmäinen power up. Tää on mahtava. Se kuuluu jokaiseen Metroidvaniaan. No, ohta sitten joskus. Banaanimukkien kerran. Että me käytet ekalta demopeliltä. Ja tää... Eka kertaa näin tämän pelin, että tuumasin, että onpa oikein nyrkin kokoiset pikselit. Tuo ei muuten ota yhtään vahinkoa. Mutta tää on tosi hyvä peli. Katsotaan, muistaakseni tonne ylös piti mennä, mutta tsekataan nyt nämä paikat ensin. Nyt tää hyvältä tuntuu pahalta, oi. No, umpikujahan tämä oli. Ei oo kyllä mitään käydä nyt, että miten pitkällä päästään tässä puolentoista tunnissa. Saadaanko jotain todella hienoa tapahtumaa? Oh fuck. Hämppyreitä. Tuolla muuten... Mistä nää... Tuliko näitä loputtomiin täällä vai... Ei sentä. On muuten ihanat silmät tuolla ylhäällä. Ja ne on ujojakin vielä. Jos niitä vaikka kattoo, niin menee kiinni. Pikselipelit 5x5, kyllä. On polygonikki ihan kivoja. Swapper Crash aina kun laittaa kiinni. Mulla oli... Joku toinen peli oli ihan samanlainen. En muista mikä, mutta aina kun sen sulki, niin crashes. Joka kerta. Tätä harmeen paikka, kun siinä vaiheessa crashes. Dokolrax. Oliko se se... Oliko se se tosi härö peli? Muistuttakaa mua joku siitä. Se taisi olla se tosi härö. Oh, oh. Tuo olisi tallennuspaikka. Tekis höpöä kyllä parantaa ne. Yes. Mihinäs mä nuo... Pomohuone on tästä vasempaa ja... Joo, tässä on oikea energiatankki. Very nice, very nice. Kaikki outo. Tuolla tapaa kuulla muutama jaossa piirretty. Joo, se on just se peli sitten. Se oli hyvin mielenkiintoinen. Mä en tiedä, onko se pelikohtaista vai vähän niinku konekohtaista, että miten ne crashaa. En tosiaan muista, mulla ei edes Doomia oittella. Ja kyllä mä omistan sen, mutta en oo pelannut. Kahtotaapas. Täällä mä olin jo.
tuosta vasemmalle, niin mä pääsin sinne pommataisteluun. Voisiko johtaa Steamista? Se on paha vertailu, kun pitkälti kaikki pelit, mitä pelaa tietokoneella, on Steamissa. Nyt kun näkis vähän pidemmällekin. Noni. Steam on kaiken pahan alku juuri. Perhana. Näin se yleensä tapa olla, että nämä tutut ja turvalliset asiat onkin niitä pahiksi. Mikäs tämä on? Ocean Dome Sector is now completely flooded. Joo, niin täällä tosiaan yhteys oli katkenut tähän koko laitokseen ja lähetettiin katsomaan, että mikä täällä on ongelmana. Tämä on niin sanottu paskamyrsky tapahtunut. Nämä oli muuten teleportteja, mutta ne piti aktivoida jotenkin. Oh yeah, hissi toimii kuitenkin. Mä itse saatan muistaa jopa muutamaa salarinkin tähän peliin. Katsotaanpa. Voisi kipata dialogi. Tää tarttis power upin. Tai itse asiassa. Tää on tarkoitettu, että tää mennään yhdellä tietyllä power upilla, mutta tästä voi sequence breakatakin. Mä sequence breakasin sen alunperin, kun mä luulin, että se piti tehdä, niin... Täällä oli jotakin, sen mä tiedän. Jep. Happoaltaan kautta päästään tämmöiseen... Mihinkäliä. Kivaan neonhuoneeseen. Pillar 2 has now been unlocked. Mitä se tarkoittaa? Selviää. Ensi jaksossa. Ja mitenkäs täältä päästiin pois muuten? Se on seuraava kysymys. Ah, näin. Okei, joo, mä oon taas täällä. Ja nämä tosiaan liittyy niihin vaihtoehtoisiin loppuihin, nämä pilarit muun muassa. Hissi, kyllä. Valtava hissi. Täällä olisi jotakin jännittävää, mutta kun ei vielä pysty tuhoamaan noita sinisiä blokkeja, niin täytyy jättää tämä vielä sikseen. Ja mun mielestä oikeesti piti mennäkin tonne siinä vähän tulisemman näköiseen paikkaan, joka oli oikealla. Mutta katsotaan nyt ensin nämä muut paikat läpi. Oh. No niin, mä menen samoihin ansoihin mitä viime kerrallakin. Senkin katalat paskiaiset. Yksi mikä minua kiusasi pitkään aikaa, että mä en päässyt katsomaan näitä hissikuiluja ja seiniä läpi, että onko niissä jotain salareita. Mä voin todeta, että ei, niin se ei ole salareita.
Tästä pääsi tekoälyn luo. Tämä on tärkeä, mutta ei vielä kykene. No hetkonen. Tää oli kyllä jokseenkin vapaa peli mun muistaakseni. Että pääsikö jopa täälläkin tutkimaan aika pitkällä. No suoraan sanottuna mä en muista, miten tässä piti tehdä. Että pääseekö tänne? Mä kuitenkin... Mulla on semmonen fiilis, että pitäisi mennä sinne oikealle alas. Sinne tulisempaan paikkaan. Se on aika hazardia, mutta sieltä löytyy todella tärkeä power-up liikkumisen kannalta. Hienoa hytkymistä tuolla äijällä. Tärkeä ominaisuus robotissa. Hetkon, onko siellä? En muista, oliko tallennusta siellä tulipaikassa kovin äkkiä. Käytetään tätä ensin. Niin, pitää olla jonkinlaista hytkymistä robotilla, että se tuntee itsensä kotoisaksi. Joo. Tää on sikäli tosi erikoista, kun täällä ottaa vahinkoa tästä pelkästä kuumuudesta. Jos ajattelee jotain Metroidia, niin... tuumaa, että jaha, täällä pitäisi olla heti joku toinen power-uppi, mutta ei. Täällä pitää vaan itsetuhoisesti mennä tänne lämpöiseen ja olla vaan nopea. Liikkeelle energia. Niin, mitenkä lie. Käy hyvän aikaa emmin tätä tänne paikkaan tuloa ekalla pelikerralla. Ylös piti mennä, mutta mitä on alhaalla? Ei mitään, ei vielä. Oliko noin Metroidissakin? Pitäis varmaan pelata itsekin niitä taas pitkästä aikaa. Mä muistin just, että jos tulee kuuma paikka, niin otetaan heti pakkia ja etsitään se varjosuitti. Oh. Löytyi selvästi se kaatopaikka. Niin oli kahdenlaista kuumuutta siinä. Tää oli... ikävä poma. Näin mä muistan. Kun se kärpänen, mikä oli aikaisemmin, se nyt meni vielä tälleen...
intuitiivisesti, mutta tämä vaatii jo yrittämistä. Tässä oli joku jekutettu, miten noita pystyy väistelemään paljon paremmin. Pitää vaan keksiä. No-hittinä pitää mennä. Joo, siis kyllä se mahdollista on. Ei tässä ole pakko ottaa vahinkoa mistä. No muuta kuin tuosta kuumasta ilmasta, mutta sen ennen niin vihollisista. Kermainenkin, teille tulemasta vaan. Jos mulla olisi vähän enemmän näitä upgradeja, niin kyllä tää meniskin ohittina. Pystyy väistämään paremmin. Pystykää nuo muuten ampumaan nuo pari juttua, mikä tuolla on päin. Täytyy kokeilla. Okei, ne pystyy ampumaan. Se on se vaikeampaa. Oh no. Tulee ajattaa itteni umpikuja. Ei muuten tehdä sitä enää toista kertaa. No, vahinkoa tuli, mutta ei jäänyt umpikuja. This is not even my final form. Mitähän siellä nyt piti tehdä? Oh no. Ei ku perhana joo. Mitähän nämä oli? Nää tekee vahinkoa kun tuhoaa näitä viime pilareita. No, kyllä tää tästä, kyllä tää tästä. Tunti Shakarun vuoron. Näin on, näin on. Katsotaan päästäänkö tää siihen mennessä läpitte. Joo, scrappingilla on kyllä aika vehkeet. Mitähän kaikkea sen pitää olla tuhota? Muuten kuin tunkeilevia robotteja. Mikä me on VR? Ah, no niin. Nyt pitää vaan juosta kauniisti ja rohkeasti. Ei hitto. En ole vittinyt riskierto. Ja otin silti osuman. Ui. Aika näästi temppu. Sana ei tarvitse mennä vieläkään tämä, mutta kyllä taas meni vähän lähemmäksi. Pari pilaria ehkä pitää vielä tuhota. Hou! Ei, se olikin siinä. 2 HP:tä tämä meni melkein no-hittin. Aa, joo. Eikä pääse save pointilla enää parantama. Yksisuuntainen tie.
Nää on näitä jännittäviä hetkiä. Mitä täällä oli seuraavaksi? Noni, tämä on se paras työkalu koko pelissä. Ei tälläkään kaikkialla pääse, mutta tää on silti ihan huikea. Miten tätä käytetään? Noin. Hookshotti. Ai niin, mulla on... Mitä mä koko ajan unohdan, että mulla on tuplahyppy? Mä en tottunut saamaan sitä ensimmäisen upgradein. Tässä on aika hurjaa niin temppuratoja tuloa välillä, johon pitää käyttää tätä hookshottia. Ne on ihan mahtavia. Saa vähän reeniä tasohyppelutaidoillekin. Mitäs meillä täällä? Ei mitään. Näissä keltaisista ei vielä pääse läpi. Eikä tuonnekaan pääse nyt tässä ehkä juttujen läpi. Ei vittu. Mun piti vaan mennä siitä... Ai jumalauta. Te ette nähnyt tuota. Mun piti mennä siitä vaan ylittää siitä keskeltä, ettei vahingoskaan hajoa lattialta. Ahaa. No, tää on jo kerran voitettu, niin kyllä tää menee vielä toisiin kerran. Ei masennuta. Heikosti meni kyllä tämä alkuun. No niin, no niin. Näin sitä edustetaan, kun päästään maratoniin pelaamaan. Onneksi kukaan ei nähnyt. Olisiko se yksi vielä, vai pitääkö kaksi? Jos tää olisi ollut joku Kaizo Mario henkinen, niin tuohon olisi kuollut, kun jäi ja laseri. Joo, ei. Onneksi tätä ei laiteta mihinkään pysyvästi tai kukaan ollut muutenkaan näkemässä. Tää jää vain mun tiedoksi tämä äskeinen suoritus. Niin, hyvä ettei mene YouTube. Kyllä muuten voisi nolottaa siinä tilanteessa. Pystyks... Ah, okei. Okay. Tuplahyppyä ei voi vetää näiden huukkien välillä. Tästä pystyy vaan kävelemään, joo. Mä piti yrittää jotain hienoa ja sitten se vähän kusi oman nilkka. Robotit on mennyt ihan hulluksi. Mutta minä olen robotti. Mitä tämä tarkoittaa? Ja nyt tässä vinkataan, että pitäisi mennä tuonne vedenalaiselle sektorille. Niin kuin monen pelin vesialueet, mä en erityisesti tykkää siitä, mutta tässä pelissä on ihan ok. Vesikontrollit on aika hyvät, kuitenkin. Ei otettu toi klippi. Joo, hyvä. Okei, piti ampua, että tää tipahtaa. Nyt päästin tänne tuttuun paikkaan. Jep.
Pääsikö tuonne ylös? Mä luulen, että... Kyllä sinne varmaan pääsee. Jos vaan onnistuu kikkailemaan näitten välistä. Mä saan onneksi tallennettua, niin mä voin kuollekin ihan rauhassa. Oi. Oh no. No, pakko on ottaa osumaan, että pääsee. Tänään ei ole tarkoitus tulla vielä. Joo. Box. Olis voinut kokeilla vähän sekoinspereikata, mutta kun... Joo. Ei ihan näillä eväillä onnistu. Tai jos ykkösellä menisi ja tietää heti mihin menee, niin ties vaikka jotakin löytäisikin. Iltaa kehto. Täällä ei varmaan ollut muuta enää. Joo, ja mä oon nyt tuolla oikeassa reunassa ja kartta vinkkaa, että vasemmassa reunassa olisi jotain jännittävää. Pitikö sinne sitten mennä? Mä muistin, että piti mennä tonne mettäalueelle. Oh no. Nyt mä pääsen tänne. Jos mä vaan osaan käyttää tätä hookshottia. Näin. Se on aika tricky joskus. These teleports will be mighty useful if I actually had access to them. Ah. Teleport access card. Se on tuolla tosi alhaalla. Siinä menee vielä hyvän aikaa ennen kuin teleportteja voi käyttää. Mutta hyvät uutiset on, että tässä on teleportti. Metroidvania ilman pikamatkustusta on todella raskasta. Sonic 06 kun Suomen sininen siellä. Siinä olisi päässyt kanssa edustamaan. Säätetään se tuplahyppy tähän viimeiseen loikkaan. Kärpäset. Oi, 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 oi. Jalatankki. Näin se elämä alkaa hymyilemään. Täällähän on edennyt tosi hyvin. Kaikki striimit. Kaikki kolme, tämä mukaan luettu. Voisiko Sonic olla lastenpeli? Siellä tulisi vähintäänkin mielenkiintoista sitten. Mihinäs täällä oli? Okei, save-paikka heti täällä. Very good. Mun muistaakseni täältä piti vaan lähteä saman tien nyt pois. Ettei täältä muuta kannattaa ruveta etsimään, mutta... Mä oon tyhmä ja yritän silti etsiä täältä jotakin vielä. Kes... Okei, tää parantaa. Jätte bra. Hookshot ei toimi näihin hehkuvien palikoihin. Se voi olla lastenpeli maraton, mutta se ei ole lapsille sopiva maraton. Oh no. Onneksi näin lepakot ei ole läheskään niin järsyttäviä vihollisia kuin mitä oli tuossa mun eilisessä pelissä. Pitäisikö? Kyllä. Kyllä mä täältä takaisin vielä pääsen. Au! Hitto. No, päästiin jonkin uuteen paikkaan.
This must be a teleport. Security-systeemi on mennyt täysin heinäkaapeliksi. Joo, ei täällä muuta ole meillä tällä kertaa. Tuo näyttää siltä, että siellä olisi jotakin, mutta ehkä tuota tullaan paremminkin. Harry Potter-pelit, on nekin kyllä sopivia. Ehkä. Kyllä mun mielestä. Tarkoitushan oli se, että pitää olla tavara, jolla pääsee näistä keltaisista palikoista läpi, mutta mä ehkä pystyn kikkailemaan hookshotilla tuosta ohitteen. Kokeilla. Ei. Okei, ei pysty kikkailemaan. Mä olin väärässä. Ehkä ei Yellow näkäsis, kuinkas niin. Tavallaan alkaa olla semmonen fiilis, että mun ei ehkä tarvitsisi olla tässä paikassa vielä, mutta yleensä se on Metroidvania, että jos sinne pääsee, niin kyllä siellä kannattaa olla. Animal Crossing ja Harry on korkeakulttuuri. Au, hetkinen, tuli kestävämpi antteri. Kyllä, sieni. Sieniä ja niitten pölyä. Itiöitä. Itiöitä ne oli. Mun piti hetken miettiä, että mikä se sana oikein oli suomeksi. Mitäs kivaa meillä täällä olisi? Ei mitään. Pääse. Mini liitoravi. Eikä ne tuu syömään mun pähkinöitä. Justiin ostin kaupasta eilen pussillisen. No, jos ne ei tiedä sitä, niin mun ei tarvitse pelätä mitä. Kukaan ei kerronnyt niille ollenkaan tästä asiasta. Metroidi. Ei mennä sinne vielä. Ne syö meitin. Tuonnetta erikoiselta tuo oikealla ylhäällä. Jos on luita. Oha, mulla on vaikka kuinka paljon. Omassa kropassani. Et saa niitä. Mä käytän niitä. Kyllä, näin pääsee tonne. Tää salareitten etsiminen on tosi hauskaa. Minä tykkään. Joo, siitä ois tippunut. Ei... perhana. No. Data disk. Näis, muistaakseni oli taidetta ja
vinkkejä sitten tämän salaisen lopun hankkimiseen. Että ne kannattaa kertoa, mutta se salainen loppu on oikeesti semmoinen, että kannattaa vaan olla läpipelu ohi. Ei siinä, ei herra jumala. Että mä pääsen pois täältä. No luuhuumori. I got a bone to pick with you. Rippasko mun runi nyt tähän? Ei välttämättä. Oho. Ah, jes. Eikö tonne pääsisikin vielä? Oh jee. Yeah. Ankara hyppynapi ja köysinapi rämpyttämistä. Että okei. Ei tuota saa vielä. Tosi jännittävän näköinen esin. Mihinkäs kaikki musiikki on kadonnut? Täällähän oli sitä vielä hetki sitten. Taisi kadota sitä myötä, kun mä kävin siellä sala-alueella. Beta-tietokone. Nää piti jotenkin saada piellä. Harmi, kun tässä ei saa energiaa vihollisista. Ainoastaan näistä savepaikoilta ja dedikoidusta parannusalueista. Ah, no niin. Nyt saatiin musiikit taas. Kuinka se lähellä mä oon niitä... No mä oon aika lähellä niitä teleporttiavaimia. Saisko ne jopa nyt? Ei oo hetkinen, pääsin siitä läpi sittenkin. Onnekseni olin väärässä. Pitääköhän täältä mennä oikein? Ouhu. Kunnon biimut siellä. Raakaa vahinkoa. Taitakö enemmän pahaa jälkeä kuin se pom, mikä oli vähän aikaa sitten. Varmaan yhtä kestäväkin. No niin, kiitos tästäkin. Teleport access. Oh yes. Mä saatoin mennä todella eri järjestyksessä nyt tämän paikan, mitä niin. No en mä kyllä täältä vielä pysty kaikkea tekemään, mutta teleportti on nyt käytössäni. Nyt tahtis vaan päästä hengistä teleportille vielä. Tässä oli savepaikka heti vieressä, joo. No. Keleportteja. Kahtotaanpa. Mitä meillä on alhaalla? Okei, veden alla ei voi käyttää hookshottia. Tätä on pieni jekku, jonka voi tehdä sillä. Mutta sitä joutuu odottelemaan vielä.
Hitto. Mä sanoisin, mikä merkitys tällä on, jos mä muistaisin. No, antaa sen olla vielä. Kyllä nää selviää aikana. Joo. Tarttis kaikenlaisia upgradeja vielä, että täällä voi tehdä ihan kaiken. Jatkuuko tää striimissä? Niinku omassani. En välttämättä jatka tätä sitten. Mä oon tämän jo kertaalleen striimannu läpitte. Tää on hyvä peli kyllä, mutta mulla on nyt muitakin mitä mä oon itse ajatellut. Täällä on tää Metroid taas. Nyt mä oon rohkaistun. Kuolekohan se? Kuole. Mihinkäs mä en halua mennä? Mihin se teleportti ne olikaan, jonka mä löysin vähän aikaa sitten? Ehkä se oli tänne päin. Vai... ei, ehkä se oli oikealle tästä. Joo, kyllä. Tänne päin. Kuitenkin pitää saada vielä joku sähkö niin teleportteja ennen kuin niitä voi käyttää. Kyllä mä niin pahoittaisin mieleni siitä. Ai hitto mä... no, turkan. Ei ku ei se täällä oo. Se on tuolla ylempänä. Taitaa olla toi sininen piste. Pari ruutua oikealle ja useampi ylöspäin. Voi hitsi hitsi. Ei kai auta kuin sinne päin vaan. Tutulta. Vielä ylöspäin. Se on kyllä aika luksusta nyt, kun on tämmönen kartta, joka päivittää automaattisesti. Viimeisin Metroidvania, mitä pelasin tätä ennen, oli tämä Hollow Knight. Siinä oli kyllä automaattisesti päivittyvä kartta, mutta vain checkpointeilla se päivittyi. No mä checkasin, tuli. Joo, nyt on hyvä. Mennään tänne. Täällä oli... tai nyt olisi tallennuspaikalle tarvetta, sillä mä ajattelin käydä hakemassa yhden tavaran, mutta se vaatii melkoisesti HP:tä. Ehkä onnistuu sen tällä HP-määrällä hakemaan, mutta ei oteta riskiä. Thank you.
jo sitten takaisin. Sitten vaan urheasti tänne appoon uiskentelma. Map. Jes. Nyt tää näyttää ulkoreunut tästä koko kartasta. Ja mä... Jäi mulle 2 HP:tä. Aika hyvin, aika hyvin. Ois voinut mennä huonomminkin. Sitten vielä... Pitää selvitä sinne tallennuspisteelle. Käydään vielä kerran siinä äskeisessä huoneessa. Siellä on pystynyt köydelläkin puhumaan kaikenlaista jännittävää. Tosiaan tosi moneen paikkaan pääsee oikein taidokkaalla köyden käytöllä, vähän aikaisemmin kuin on tarkoitettukin. Se on tosi hauskaa. Koskaan tää ei varmaan onnistu enää näin läheväillä. Joo. Uusiks. Parempi jos mä saisin säätettyä tuon tuplahypyn tuonne jälkimmäiseen kohtaan, mutta... En mä varmaan saa tarpeeksi voimaa tuohon hyppyyn ilman sitä. Mitä seuraavaksi? Outrage. Osallistukaa ja voittakaa. No, mä en oo niin taidokas. Tuolla ylhäällä on... Ei, mutta en täältä edes pääse ylös. Tässä huoneessa, joo. Tänne mä en ennen pääse. Kun ei ollut köyttä vielä. Tämä on teleportti. No niin, ilmeisesti on. Joo, nyt. Tässä pitäisi olla kaikenlaisia jetpackeja, mitä ei, jos tästä haluaa mennä normaalisti. Kuinka tämä olisi hyvä hoitaa? No joo, sovitaan, että tässä pitää olla jetpacki. Ekalla pelin kerralla mä onnistuin käymään tuolla ylhäällä. Pitkän yrittelyn jälkeen. Tässä on muuten... Tämmönen. Pitää kävellä tuota erikoisen näköistä seinää päin pari sekuntia. Aukee tämmönen reitti. Löysin jopa ihan... Ihan itse löysin sen. Tosin... Joo. Saatiin eväin. You're now taking one step. Montako näitä avaamia oli?
3 tai 4 muistaakseni koko pelissä. Niin joo. Ja niiden ottaminen spawnaa tämmösiä ihania valkoisia öpönassuja, jotka on ihan hirveitä mörköjä. 30 minsa. Näin on. Alkaako Shagaru olla siellä jo valmiina? Kun on täpinä päällä. Mä voisin muuten yrittää mennä tuohon kärpäspomon huoneeseen ja yrittää tuota yhtä salaria uusiksi. Kaikki valmiina. Hyvä homma. Puolen tunnin päästä sitten saadaan Schwapperi. Vaatiiko tämä muita power-uppeja? Mutta joo. Kyllä tänne pääsi, mutta kun ei täällä sitten saa enää tehtyä mitään näillä eväillä. Niitä ei nyt tässä striimissä nähdä ollenkaan, mutta niin. Nää loppupään pomot ja kaikki muut jutut, niin ne on tosi hienoja sitten. Tää True Final Boss on tosi hauska taistelu. Mitä suosittelen hankkimaan ihan, jos vähänkään kiinnostaa koko peli. Lähtee työstämään sinne vesipaikkaa kohti. Se olisi tänne päin. Joo, tänne päin. Pitää mennä taas sinne, mihin mä ihan pelin alussa olin. Josta saatisin security clearance. Kiinnostavia mekaniikkoja. Kyllä, voi sanoa niin. Se on, kun tää peli alkaa sitten loppua kohden vaatimaan, että niitä kaikkia taitoja käyttää aika tehokkaasti. Etenkin tuota köyttä. Köysi on se pääjuttu. Yhtä kovassa roolissa kuin tämä Metroidin morphball vaikka. Paitsi että köyden käyttäminen on oikeesti hauskaa. Ja sitten näin. Täällä oli tämmönen siinä, josta ei aikaisemmin päästy läpi ollakaan. Ei yli eikä alle. Mutta nyt päästään ylittä. Tää niitä Super Mario 2 -tekniikoita. Täällä oli tosiaan tämmönen kiva salari. Itto. Mä muuten, joo. Meikä muppe veti tämän aika vaikean kautta viimeksi. Tässä on tarkoitus, että pitäis köydellä mennä.
tuonne oikealle. Joo, ei siinä sen kummempaa. Vedetään köydellä vaan niinku vaikka näin ja näin. No, saatte ajatuksen. No se on sitten jälkeenpäin vasta, kun hoksasin, että nää voi tuhota nämä köynnökset täällä. Ää niinku tulee ajatelleksi koko asia. Näin pikkusen helpottaa. Joo, no Super Mario 2 tekniikka on kyllä toimivi. Näin vaan. Paljon helpompaa tämä kuin se millä tavalla mä tämän ekalla kerralla veri. Mutta jos haluaa vähän haastaa itseään, niin siitä vaan. Heltti tänkki. Olikohan näin, että kaksi ekaa antaa 4 HP:tä ja loput antaa 2. Vähän heikkeni nuo loppua kohden. Mikä tekniikka? Se on tuo, että mennään... On tätä juoksuhiekkaa, niin mennään vaan sinne. Upotaan. Ja sillä pääseekin johonkin uuteen paikkaan. Ja Super Mario 2 on yksi peli, joona tällaista voi tapahtua. Tapsa voitti. Onnittelut siitä. Oh no. Tää onks reitti ylös. Ai, mikä hitto? Ai niin, täällä oli näitä sonikkeja. Tai ainakin ne on sinisiä ja piikikkeitä. Annetaan kuule sen olla vaan ihan omissa oloissa. Ei häiritä siitä. Kuinkas tämä piti tehdä? Aamuttaa. Menisikö tänne putkeen? Joo. Joo. Ja sen lisäksi, että tässä on tämä paikallaan tönnöttävä keskus, niin tässä on vielä kaksi erillistä paikkaa, niin irralla. Niihin mennään teleporteilla. Tulo on vahvasti mieleen Maridia Super Metroidista kyllä tästä paikasta. Siinä on kyllä... Se on se kohta Super Metroidissa, kun hauskanpito loppuu. Etenkin, jos pelaa ensimmäistä kertaa. Oh no. Että mä otan tää raakasti nyt vahinko. Noni. Nyt tuo Sonic tuli vielä kiusaamaan mua. Oh, no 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 no. Maridia on paras paikka ikinä. Valepiikkejä ja mitä liian. En meinannut kuolla. Paska puhetta. Katsotaanpas, mitäs kivaa meillä täällä olisi. No juoksuhiekkaa ja tällaisia puskia, joita ei voi tuhota. Ja ne kyllä yrittää tuhota mut. Okei, mä en voi tuplahypätä tästä hiekasta enää. Ain't that nice.
Okei, joo. Mä en ihan suorilta muista, että tänne ei vielä tulla. Mennään enemmän sinne vasemmalla. Tämä on se dedikoitu vesipaikka. Toivottavasti te tykkäätte tästä uintiäänestä. Sitä saa kuunnella paljon. No. Onneksi mun vuoro loppuu parinkymmenen minuutin päästä, niin mun ei ehkä ole pakko mennä tätä paikkaa kokonaan läpi. Kuinkas täällä mentiinkä? Mä muistan, että mä missasin ekalla pelikerralla yhden tosi hyödyllisen power-upin täältä. Tai löysin se vasta hyvin lopussa. Ei pakollinen, mutta hyödyllinen. Tässä piti olla aika jekku. No, toimi. Red and blue. Niin, tää kertoo niistä sinisistä ja punaisista palikosta, mitä on tullut vastaan. Siniset blokit vaatii paremman aseen ja punaiset vaatii tämmösen dashitaidon. Vihreät taas on tommosia vipupohjaisia juttuja, että niille ei ne voi, niille voi nyt yhtään mitään. Siis mä luulin, että tänne piti tulla. Tai ehkä saa sitten tänne ylöspäin. Jaa. No, turkan. En pääse tonne. Lonkeroita. Silmät kiinni äkki. Tähän kävikin hauskaksi. Ja pallokalojakin vielä. Käytä millään kuollakseen. Mitenkäs on? Mitä tää on? No niin, joo. Äskeinen paikka, mutta nyt eri puolelta. Voi olla, että tänne pitää tulla. Mä tsekkaan sen vasemmalla olevan paikan vielä. Tää on aika... Itse asiassa en tiedä, toimiiko. Etenkään kun tuo... yks on tuo. Joo, ei. Antaa olla. Pallokala saa olla ihan yksin siellä. Hetkinen. Kuinka mä nyt pääsinkään tonne ylös?
Näin. Osasin vielä. Hookshotilla näitä kun tosiaan operoitiin. Saatiin se auki ja nyt päästään tännekin. Missä onkaan mennyt jotakin. Otetaan vähän pakkia vielä. Mä muistan erittäin elävästi, että nämä palikat oli toisinpäin, kun mä menin tänne ekalla kerralla. Silloin pystyi vaan tästä oikaisemaan. Mutta mitähän tämä nyt vaatii sitten? Mä en nyt tosiaankaan osaa sanoa. Ehkä se meinaa sitä, että mun pitää vielä tehdä jotakin muuta. Mitä mä olisin voinut... Joo, nyt mä voin mennä tuonne. Siellä alussa oli tällaisia vihreitä palikoita kanssa. Mennään sinne. Wistot Minsa. Kyllä, näin on. Vielä hetki. Katsotaan, löydänkö mä mitään jännää ennen sitä vielä. Itse asiassa muuten saatan löytääkin. Tai jännää ja jännää, mutta löydän jotakin. Joo. Tässä oli niitä vihreitä palikoita aikaisemmin. Nyt saadaan hyvin nikevä pomo. Koljatyytelä. En mä tänne enää kuolla. Ai, siitä voi ottaa vielä osumaan tuossa voittamisen jälkeenkin. Siinä on kun on kaisopoma. Mä käyn tallentamassa. Ettei vaan käy mitään ikävää. Paistoslettuja. Oh, nice. Mutta sitten meillä ei tullut jakaa niitä. Mitäs meillä täällä on? Propeller upgrade. Oh yeah. Nyt pystyy liikkumaan hyvin vapaasti täällä vedessä. Eikä tarvitse kuunnella sitä uintijääntä. Viskillä taikina. No, aha. Minkälaista tuloa? Nyt mennään takaisin sinne. Mistä mä pääsen eteenpäin?
Joo, ekalla kerralla tosiaan mä en saanut tätä propelleria ennen kuin vasta, kun mä olin tämän paikan muuten mennyt läpitte. Ja tämä oli auki. Että mä jotenkin kikkailin itteni toista kautta tänne. Toimii. Ahaa. No, ensi kerralla sitten enemmän viski. Sitten laittaa niin paljon, ettei tarvitse mitään muuta enää juodakaan sitten. Täällä oli muuten joku... Joo, iso pommo. Annetaan sen olla. Se on... Tosi vaikea tappaa, eikä siitä hyödy mitään. Koko pullo, no siinä. Kunnon extreme kokkailu. Oi, teleportti. Mutta kun en mä pääse sinne. Pitää olla se upgrade, jonka sai jotenkin. Maidon sijasta viskiin. Delicious. Ja toimii varmasti. Hei hei. Palloko. Ja mun pitää palata takaisin. Täällä on palikat väärinpäin. Vai tarvitseeko? Pitäisikö? Joo, pitää. Käydään operoimassa niitä palikoita. Ei oo pitkä matka onneksi. Tässä on ihan kiva soundtrack. Että joku on tämmösiä ihan kivoja biisejä, joku on todella hyviäkin. Ambientti ja semmoista, kaikkea löytyy. Kylläpä pitäisi. Pitää päästä tuota vielä poiskin sitten. Oikein se, miten mä menin tämän viime kerralla? Se oli niin paljon helpompaa silloin. Vaikka mä osannutkaan uida kovin... kovin yhtä hyvin. No niin, eikä me mitään voitettu tällä tavalla, kun se meni takaisin kiinni. Onneksi mun aika loppu. Mun ei tätä kauan pähkäillä. En mä edes tiedä. Pitäisikö mulla olla tuo... Eikö se... Hitto, tuliko se pyssy upgrade nyt tästä paikasta? Jolla saisi noin siniset poikit tuhottua. On pari minuuttia vielä aikaa, mä... Menen vaikka perseilemään johonkin toiseen paikkaan vielä hetkeksi. Jos mä suinkin ehdin. Mistä täältä pääsi pois? Näin.
Ei. Joo, mä ehdin ainakin yhden kerran hyppiä siellä yhdessä huoneessa. Tätä kohtaa mä ajattelin. Joo, ei tää onnistu. Vaatis nyt ehkä pikkusen taidokasta temppuilua tai tiivistä pähkäilyä, että mä pääsen tästä eteenpäin. Mitenkäs, onko Shakaru jo valmiina siellä? Otetaanko läpsystä vaihto pikkuhiljaa? Siellä ollaan valmiita. No joo. Ei siinä. Meikä muppe voisi lopettaa oman striiminsä nyt tähän. Joo. Oli mukavaa ja niin edelleen. Jatketaan vahvasti maratonia tästäkin eteenpäin. Se on kiitos katsojille ja ensi kertaan.